No niin, Gemkki on pitkästä aikaa taas toimistolla. Ja pistetään nyt vihdoin ja viimein tämä ensimmäinen kausi Philadelphiassa ainakin runkosarjan osalta ja toivottavasti vain runkosarjan osalta pakettiin. Ja meillä on toi viimeinen vaihtopäivä tuossa tulossa ja kovasti tuntui fiilis olevan se, että ei nyt kannata lähteä vaihtelemaan sen enempää, joten mennään noin tunnit tosta läpi ja jos sieltä jotain hyviä tarjouksia kietsikka GMiltä tulee, niin katsotaan niitä sitten, mutta ei lähdetä oma-aloitteisesti nyt mitään sen suurempaa tekemään, koska eipä meillä nyt oikeastaan ole mitään vaihdettavaakaan tässä kohtaa sen suuremmin. Ei tarjouksia 4 tunnin kohdalla ja melkein voisi jopa olettaa, että ei tule tarjouksia mistään suunnalta. Ja sieltä pölähtää heti ensimmäinen iso vaihto. Florida hankkii Malcolm Subbanin Bostonista. Eli Bostonissa on nyt aloitettu oikein tyhjennysmyynti. Ja ne saa ykköskierroksen varauksen tälle kesälle vastineeksi. Aika, sanotaanko, kova hinta Malcolm Subbanista. Subbanhan oli meillä silloin Dallasissa yksi hankintalistalla ainakin hetken ollut pelaaja. Johnny Hogue, meikäläisen hutmaalivahti, pitkäaikainen hutmaalivahti, kakkosmaalivahti. Bartsi loukkaantunut. Pitäisikö katsoa mieluummin noin pelaajavaraukset ja kaupat. Mihal Valetenko, Drew Stafford, vieläkö Staffordkin pelaa, käsittämätöntä. Ja toistaiseksi ei mitään, mutta olihan iso paukku. Jaha, siellä on Anaheim puhelimessa, onkohan siellä jo Teemu Selänne ottanut GM-viran. Teme soittelee sieltä, että hei. No niin. Kyle Palmieri, meidän ykköskierroksen varauksen. Eikös ne tätä vaihtoa jo vähän niin kuin tarjonnut ja mehän Palmieria itse asiassa kateltiin, mutta en tiedä. Oishan toi tietyllä tapaa ihan kova pelaaja tässä kohtaa hommata vielä tuohon kolmoskenttään, koska jos nyt katsotaan tuosta ihan puhtaasti noita kokonaisuuksia, niin jos ajattelee, että meillä on Giroux, Voracek, LaRose ykköskenttä, Couturier, Shen, Tarasenko, Dalcolle, Faksa, eli jos tuosta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 hyökkääjää otetaan. No, Matt Reedhän se on se kolmoskentän hyökkääjä, niin toishan toi Palmieri tuohon kolmoskenttään aivan selkeän parannuksen tuohon Matt Reedin rinnalle. Matt Reed kuitenkin 34-vuotias. Silloin 1 vuosi jäljellä me ei kyllä Matt Reediä sainata enää uudestaan. Paljonko Palmierilla on ikää? 30. Olisi kevyesti vielä 2-3 vuotta ainakin Palmierilla annettavaa. 4,7 miljoonan sopimus vuosi jäljellä. Joo. Mutta onko toi ykköskierroksen varaus vähän liian kova hinta? Hinta nyt kuitenkin siitä. No joo, me ollaan kyllä kovasti menossa pudotuspelejä kohden, joten eipä tuolla nyt varmaan mitään niin kuin superlupausta välttämättä saada, mutta on ehkä vähän kovahko hinta tässä kohtaa antaa pois, jotenkin kun me ei oikeastaan mitään saada muuta tuohon ympättyy, ei täällä oikeastaan mitään sellaista olekaan. Kärppä voitaisiin ottaa tuosta vielä kaupan tekijäisiksi, mutta se menee jo vähän sitten ehkä pelleilyn puolelle. Palmieri on tavallaan noitten huono, kattokaapas, Corey Perry on vielä tuolla messissä. Miltä näyttää Corey Perry? Johan on hidas, 70 nopeus, ja ne edes noin huonommat ruukipelaajat on noin hitaita. Mutta kyllähän kori on kovasti pudonnut. Onhan siellä vielä pelisilmää kuitenkin
jäljellä, mutta oikeastaan muuta siellä ei sit paljon olekaan. AHL puolelle käynyt tie siellä, mutta tuo Palmieri tavallaan kyllä houkuttaisi. Kyllähän toi toisi selkeästi meidän joukkueeseen lisää syvyyttä, ja kun miettii, että meidän noi tähtipelaajat ei kuitenkaan enää mitään nuoria ole, joten se on oikeastaan nyt, tai ei koskaan, tai ehkä ensi vuonna viimeistään toi meidän niin kuin menestyksen tavoittelu täällä Philadelphiassa näillä miehillä, joten ehkä nyt voisi tuollaisen lyhytkestoisen spurtin ottaa tässä tietyllä tapaa ja olettaa sitten, että me mennään pitkälle pudotuspeleissä, jolloin tuo putoo sinne jonnekin 20 tietämille tämä vuoro, jolloin sen arvo käytännössä romahtaa. Tokihan Palmierinkin arvo tulee tuosta vähän tippumaan, mutta koitetaan saada nyt joku varausvuoro tuohon kaveriksi, ei nyt ihan jäädä kuitenkaan puide paljalle. Kokeillaan saada tuosta Pittsburghin kakkonen. Kyllä sen täytyy mennä läpi. Ei. Lähestulkoon loukkaava. Selvä. No ei mitään. Sille ei maha. Ei maha mitään. On se vähän liian kova hinta tuo ykköskierroksen varaus kuitenkin tuollaisesta ton tason veteraanipelaajasta maksaa. Joten no can do. Sitä en kiellä, ettei Palmieri olisi ollut loistava lisä tähän joukkueeseen, mutta vähän nyt liian kova hinta. Oho. Vähän liian kova hinta tässä kohtaa alkaa makselemaan. Olkoonkin sitten riski, että mahdollisesti ei edes päästä pudotuspeleihin, mutta se on sitten sen ajan murhe. Mutta joo. Ei mitään, mikäs meillä oli tilanne, en edes muista enää tässä kohtaa. Giroux syöttöpörssin kasina, se on ihan ok, johdetaan divisioonaa ja ollaan konferenssissa pisteiden mukaan, kun lasketaan, niin viidentenä. Eli selkeästi tämä Metropolien divisioona on nyt vähän heikkotasoisempi kuin toi kilpaileva divisioona tuossa konferenssin sisällä, mutta no okei, nyy, se riittää, kun päästään omasta divarista jatkoon, niin homma on plakkarissa. Lähdetään menee tosta ja toivotaan, että sieltä ei mitään loukkaantumisia tule jo. Papat, niin papat kuin nuoretkin pysyy terveenä tämän loppurunkosarjan aliajana. Dallas Stars, sieltä tulee vastaan ja 2-6 voitto tai 6-2 voitto, kun kotijoukkueen oltiin. Pienimuotoinen tommonen viimeinen jäähyväinen taisi olla. Varmasti olikin Dallasia vastaan viimeinen peli tällä kaudella, ellei sitten Stanley Cup-finaaleissa kohdata, mutta edes se yltiöoptimisti, joka minussakin asuu välillä aina, niin ei kyllä voi millään odottaa, että päästään Stanley Cup-finaaleihin asti. Mutta ei voi koskaan tietää, you never know. Apulaisvalmentaja vaihtaa ton loukkaantuneen AHL-pelaaja, meidän ei tarvitse lähteä sen enempää sinne nyt tässä vaiheessa kikkailemaan. Ja onhan tässä vielä hienoinen chanssi, että saadaan, no en tiedä päästäänkö ihan lähelle 50 voittoa. Mennään, jos päästäisiin lähelle 45 voittoa, niin se on jo ihan hyvä. Muistaen kuitenkin, että viime kauden jumbojoukkue ollaan, joten sen suhteen meillä ei ole mitään hävettävää tällä kaudella. Ainoastaan se, että tämän kauden läpi menemiseen nyt kesti näin kauan, se on ainoa mikä on pieni parannuksen paikka, mutta se nyt ei oikeastaan tämän joukkueen vika ole laisinkaan, vaan se on meikäläisen vika. Eikä nyt oikeastaan meikäläisenkään vika, on ollut vaan sen verran kiirrosta tässä, että ei ole jaksanut ja töissäkin ollut sen verran rankkaa, että ei nyt ole oikein tehnyt mieli mitään videoita alkaa vääntää. Mutta tänään oli pitkästä aikaa vähän semmoinen hiljaisempi hetki ainakin tuossa iltapäivällä, niin ehti vähän lataamaan akkuja ja sai otettua itteensä niskasta kiinni pitkästä aikaa tekemään videoita. No pitkästä aikaa ja pitkästä aikaa viikonloppunahan manager modea tuli, mutta vähän nyt taas hidastui pari viikon ajaksi toi
tekotahti, mutta jospa se tästä pikkuhiljaa taas alkaa omalla painollaan rullaamaan ja meikäläisen painosta kun on kyse, niin jos alamäkeen päästään, niin kovaa mennään. 40 voittoa, 33 tappioa tässä kohtaa. Se on varsin kelvollinen rekordi. Aletaan lähenee niitä Dallasin parhaita vuosia. Konrad Abelshauser loukkaantuu 6. huhtikuuta asti. Parin viikon huili siellä, oliko joku nilkan nyrjähdys vai mikä siellä oli. Täytyy nyt koputtaa puuta, että ollaan loukkaantumisten osalta niin kohtalaisen vähällä päästy. Oikeastaan Voracekin loukkaantuminen on ainoa merkittävä, koska sekin oikeastaan niin loukkaantumisen jälkimainingeista johtuva pieni notkahdus kävi, koska unohtui tosiaan Voracek laittaa sinne ykköskenttään takaisin, mutta ei tuo Lipiäisen loukkaantuminen hirveästi tuntunut silloin haittaavan, koska Jones hoiti oman leiviskänsä hyvin, teki mitä kakkosveskalta vaaditaan. Kun ykkönen on pois, niin kakkosveska hoiti homma, ja oliko se niin, että 6 peliin, niin oliko 2 tappioa tuli Jonesille, joten varsin kelvollinen suoritus. Ja eiköhän se Jones vielä ensi kaudellakin mukana ole, jos vaan suikin järkevään sopimukseen päästään, jos se nyt ylipäänsä oli katkolla. Muistaakseni se oli vuoden choppari. Mutta tässähän ollaan ihan hävyttömässä voittoputkessa. No, Floridalle hävittiin. Ja sieltä se nyt tulee. Norm LaRose. Olkapää mennyt sijoiltaan. Ja se on loppukausi sivussa. 7. heinäkuuta asti. Se menee aina sinne vapaiden pelaajien markkinoille asti. Joten Norm LaRose. Ruukikausi päättyy kyllä pettymykseen. Valtamaa pettymykseen varmasti. Se on nyt ensimmäinen iso loukkaantuminen ja varmasti tulee näkymään joukkueen esityksessä. Kyllähän tuo LaRose on noita maaleja tuossa kuitenkin paukuttanut. Kokonaisuus noussut 8-7. Kenelle katsoo LaRosen pisteet? 69 pinnaa. Ruukikauden no ei, 2 peliä jäi runkosarjaa vajaaksi. Voi perhana. Kyllä nyt harmittaa. Nämä on aina näitä tosi kettumaisia loukkaantumisia, kun just tähän runkosarjan loppuun. Käytännössä ei ole enää mitään voitettavaa näissä peleissä ollut varmasti parin peliin siinä mielessä, että ollaan varmasti oltu pudotuspeli tahdissa, mutta vielä tulee tähän viimeiselle kierrokselle merkittävä loukkaantuminen. 69 pinnaa, 39 plus miinus. Se on valtavan loistava ruukikausi, ja en yhtään ihmettele, jos siinä on vaikkapa jopa Calder Trophy ehdokas. Mutta se päättyi sen kaverin kausi siihen, ja nyt on sitten pakko nostaa joku reservistä, ja nyt täytyy sitten vähän katella, että minkälaista kaveria täältä nostetaan. Siinä olisi kova laukaus ja kohtalaisen hyvä luistelija, mutta oikeastaan mitään muuta hyvää siellä ei ollutkaan. Cousinskin oli jonkun aikaa jopa NHL-paikassa kiinni, mutta eipä tuo nyt ihan semmonen ole. Scott Glenni, 30-vuotias, kohtalaisen kokenut kettu, vaikka ei nyt varmaan hirveästi NHL-otteluita, vaan 390. Kyllä näistä nyt ehkä toi Glenni on sitten se paras vaihtoehto. Bo Horvat voisi myöskin olla hyvä. En kyllä tiedä, mistä toi voimahyökkääjä tuohon tulee, kun ei ole mikään valtavan iso, eikä mikään kauhean voimakaskaan, mutta ehkä se on sitten vaan tuommoinen rämäpää. Andrew Landry, muutaman vuoden takainen varaus, ei mitään ihmeellistä. Kyllä toi vähän vaikuttaisi toi Glenni olevan se paras vaihtoehto. Tässä kohtaa nostaa kokoonpanoa, koska Glenni nyt kuitenkin sinne neloseen laitetaan tai kolmoseen korkeintaan, niin. Niin,
niin. Joo. Ei oikein rahkeet riitä. Pistetään. Nostetaan tosta kavereita järjestyksessä ylöspäin ihan kylmästi. Sen suuremmin kikkailematta tossa. Oh, se olikin keskushyökkäjä totta. Tosiaan noin. Mutta ison love jättää kyllä tässä kohtaa tota toi LaRose tonne. Kukas meillä on siellä? Faksa. Kai se faksa sit on paras tohon ylivoimaa pelaamaan. Tässä kohtaa ainakin. Nyt sitten tietyllä tapaa kostautuu se Palmieri-vaihdon lyttyyn meneminen. Mutta eipä tässä nyt hirveästi maailma parane taaksepäin katsomaan. Heitetään faksa tohon Shenin kaveriksi. Eipä noilla nyt enää pitkään juurikaan merkitystä oo. No itse asiassa siihen voisi heittää kyllä Tarasenkoon. Mutta tosiaan niin, eihän sillä nyt juurikaan merkitystä ole. Ai saatana, no niin, se oli siinä. Vittu, ne meni nyt. Ne meni nyt näin. Lauston Leni. Okei, eli toi vaihtas Reedin tonne kuitenkin. Mielenkiintoista. Olisiko se Reed sitten parempi tossa? Luotetaan tuohon apulaisvalmentaja. Onhan sille tuota kiekon käsittelytaitoa tietyllä tapaa. Ja tuosta kun toi Dalcolle nostettiin pois, niin ehkä vähän semmoista pelinrakentajaa tyyppistä tarvitaan tuohon joten eiköhän se homma toimi. Ja tonne täytyy nyt sitten tietysti vaihtaa se Vatanen. Ja eikös ne ollut näin päin? Kylläpä nyt meni taas meidän säätämiseksi. Mutta tää on nyt se loukkaantumisten päällä olo haittapuoli, eli näitä nyt joutuu sitten vähän kikkailemaan tässä, ei auta mikään. Katsotaan vielä, Dalcolle, Giroud, Voracek, Tarasen, Kokoturier, Shen, yes. Luotetaan totta tosiaan tuohon apuvalmentajan sen verran, että se Reed nyt on sitten se paras vaihtoehto tuohon kakkoskenttään. En usko, että se nyt ainakaan välttämättä se huonoin vaihtoehto on, mutta jotain se apulaisvalmentaja tietää sellaista, mitä meikäläinen ei. Tappio tulee, mutta se nyt ei varmasti meidän pudotuspelipaikkaa uhkaa. Ja tossa se nyt varmistuu LaRose 3 kuukautta sivussa. En tiedä, voiko se tuossa välissä enää mitään muuttuu, mutta valtava menetys kuitenkin tässä kohtaa. Mutta runkosarja päätetään kuitenkin 1-0 voittoon. Sen varmasti ottaa Lipiäinen ja aika hyvin jakaantui varmasti noin matsit, koska Lipiäisellä on 34 voittoa. Tarkoittaa sitä, että Jonesilla on 12 voittoa. Ja varmasti se Joneskin nyt on jonkun verran muutaman pelin ehkä jopa hävinnyt, eli varsin kelvollinen työjako ollut noilla maalivahdeilla. Ja katsotaan nyt sitten, kuka meitä vastaan tulee. Ei tarvi edes tarkistaa, ollaanko pudotuspeleissä, kun sen tietää, että ollaan pudotuspeleissä. VHL on koluttu, muistaakseni me hyökkäjiä sieltä on viimeksi kateltu. Kyllä vaan, ja onko siellä jotain? No joo, 4. kierros, 3.5 tähteä, ei nyt ehkä ihan semmoinen, mutta tuossa olisi vielä toi Lehmann. Lehmann vähän elättelee toiveita, että voisi jopa ollakin jonkinnäköinen pieni hidden gemi. Mutta Lipiäinen, kattokaa Lipiäistä. Lipiäinen noussut top 8 noissa, siellä on torjuntaprosentissa 6:na, päästettyjen maalien keskiarvossa 4:na. Varsin mainio suoritus, Lipiäinen voittopörssissä 4:na, se on kans ihan hyvä. Sanotaan näin, että toi Kesselin pistepörssin voitto, niin pienoinen yllätys, 107 pistettä, taitaa olla Kesselin ennätys. Jos ei nyt tässä välissä ole kerennyt tekemään korkeampia pistemääriä. Morgan Riley, Toronton nuori, no ei varmaan tässä kohtaa tietysti enää nuori, mutta,
mutta Toronton puolustaja 74 syöttöpistettä, se on kans aika kova saavutus. Mutta tuota, meidän pelaajia nyt ei tonne Maujiru 51 syöttöä, ei varmaan kovin kaukana top 8. Ja pisteen erolla New Jerseyä, niin voitettiin divisioona, ja se tarkoittaa sitä, että päästään kuitenkin jotenkin kotiedulla pudotuspeleihin, eikös juu, kyllä varmaankin, kyllä näin, ja sieltähän tulee heti kohtalaisen kova tason mittari Tampa Bay. Jolla itse asiassa on enemmän voittoja kuin meillä, mutta noiden jatkoaikatappioiden myötä meillä on enemmän pisteitä. Onpas mielenkiintoinen tilanne. Flyers pelasi hyvän kauden, voittaja tuli 46. Olet tehnyt mainiota työtä. No sen kyllä tiesin jo oikeastaan itsekin. Mutta joo, onpa mielenkiintoinen tilanne. Tampa Baylla 49 voittoa. Meillä on 3 vähemmän, tarkoittaa sitä, että meillä on 6 pistettä voitoista vähemmän, mutta no, on saatu se 6 pistettä noilla jatkoaikatappiolla sitten takaisin, joten no, en tiedä, varmasti sitten jonkun statsin turvin ollaan, no varmaan se divisiona voiton turvin sitten ollaan kuitenkin Tampa Bayn edellä, mutta se nyt ei välttämättä ole ehkä se paras mahdollinen. Käydään vielä katselemaan vähän noita tilastokeskuksia, tai tilastokeskusta, käydään katsoa lähinnä noita pelaajatilastoja, koska nyt lähinnä kiinnostaa se, että onko tuolla Pistepörssin kärkisijoilla, niin ollut niitä loukkaantumisia, samalla nähdään vähän muutenkin, että onko niitä loukkaantumisia tullut millä mitalla. Tuosta on vähän huono seurata, kun toi simulointiikkuna on tuossa keskellä ruutua. En tiedä, miksei sitä ole kukaan älynyt siirtää tuonne poispäin. Katsotaan ensin meidän joukkueen sisäinen pistepörssi. Claude Giroux voittaa sen. Ryan Pulock 2 pistettä perässä. Loistava kausi kaksikolta. Normala Rose pistepörssin 3. 2 peliä vajaa täydet. Toi loukkaantuminen tosiaan. Ja Voracek loppupeleissä oli sitten vaan sen 3 peliä sivussa. Eli ei se nyt sekään nyt niin merkittävä loukkaantuminen sitten kuitenkaan ollut. Muuten aika lailla sitten toi loppumassa tuommoista tasasta porukkaa ja pari ukkoa. Joey Richard pelasi sen Voracekin loukkaantumisen, ja Glenni nyt on LaRose loukkaantumisen, kumpikin jäi nollille, ei hyvä, mutta se, ettei nyt ainakaan omissa ole kolissu niiden aikana hirveästi, niin se on positiivista. Jos katsotaan vielä plus-miinusta, LaRose voitti sen kohtalaisen ylivoimaisesti, 5 pinnan erolla, mutta se riittänee. Pari pelaajaa miinuksen puolella, varsin hyvä kausi sitten kuitenkin koko joukkueen osalta. Ja vielä katsotaan noin maalivahdit. Jones 25 peliä pelasi, se on ihan hyvä määrä kakkosveskalle. Aika tasaan meni päästettyjen maalien keskiarvo, ei mitään notkahduksia, ihan kelpo. Torjuntaprosentit varsin hyviä. Hani itse asiassa on paras torjuntaprosentti näistä, mutta ei varmaan ole pelannut. No, pelasi itse asiassa täydet minuutit ja oli itse asiassa, taisi olla niin paljon kuin jatkoaika tappio. No niin justiinsa. Niin, eli 2 maalia päästi. 2 maalia päästi tuohon ainoan peliin. En tiedä, missä se on kerennyt, missä välissä se on kerennyt ton livaltaan. Niin tietysti Lipiäisen loukkaantumisen aikana. No niin, joo. Homma kunnossa. Käydään vielä katsoa tosiaan toi liigatasolla nopeasti toi pistepörssin kärki. Katsotaan vähän, mitä siellä. No, Kesselhän me nyt nähtiin jo, että oli siellä kärjessä. Jonathan Drouin 105. Taas vähän tonne päin, ja itse asiassa Kesselkin missannut yhden pelin, Galchenyuk pari peliä. Kohtaan se iso ero muuten, 11 pistettä tuossa top
4 ja top 5 välillä Crosby ja Stamkos. Mutta joo. Van Riemsdyk on ollut muutaman pelin sivussa, Kadri muutaman pelin sivussa. Katsotaan, olisiko täällä joku, joka olisi ollut semmoisen merkittävän määrän sivussa. Tossa on jo 5 Bartsilla. 3. No ei nyt ainakaan tähän kohtaan mitään merkittäviä. Siellä on Cody Ceci ollut vähän enemmän. Merkli. Joo, ei mitään merkittäviä. Ehkä nyt, jos sanotaan, että näistä tämmöisistä ihan joukkueiden kärkimiehistä, niin varmaan toi LaRosen loukkaantuminen on ehkä se merkittävi, jos ei siellä nyt ole jo jotain päällä. Jotain isoja loukkaantumisia päällänsä. Jos katso piruttaan toi tulokas kenttäpelaaja. LaRosen plus-minus tilaston kärki, pistepörssin voitto ylivoimaisesti. Joten eikö se tarkoita sitä, että LaRose on Calder-voittaja, jos ei tuo mikään ihan hävytön ruukiveska ollut vetämässä. Ei tuo Koskerantakaan nyt mikään kovin kova suoritus ollut. Joo, kyllä se. Nyt ainakin yksi pokaali tulee Philadelphia Kottorille. Se on tuo LaRosen Calder-trophy. Eli tulokas, vuoden paras tulokas. Ja ei mitään, se oli runkosarja siinä. Loistava nousu Jumbo sieltä pudotuspeleihin. Ja tästä eteenpäin kaikki on vaan plussaa. Ja ensimmäisenä ruksattavien listalla olisi sitten Tampa Bay. Se on sitten seuraavana. Nähdään myöhemmin. Moi!